Me löydettiin tällainen tynnyri. Tää on ihan sairaan iso. Ja me kokeillaan mahtuuko fanni sinne. Mitä ne silloin kerran? Se meni istualte. Silleen niinku toisin. se menee! Hei, mä tiedän. Mimmo, mä tarvin apua. Mä sanoin fannille tuo kaupasta kervavaahtoa. Mä en kertonut sille, että mitään varten, mutta näette kohta. Mut oot sä ylpeä, mitä iso luotta mulla oli, kuitenkin uskalsin tuoda sitä. Fanni ei tiiä. Mä olin vähän silleen, tää kuulostaa niin hyvältä. Mut nyt, siihen miksi me tarvitaan kervavaahtoa, on mä näin netissä. Ne pistää niinku kervavaahtoa tuohon kämmenen päälle. Sitten pitää silleen läpsäyttää ja ottaa kiinni. Siis silleen... Niin, just tolleen. Se on meidän tämän päivän haaste. Joo, nice. Joo, tää on tällainen muuten vaan. Okei. Okay. Varmaan vois sanoa tässä vaiheessa, että tää on oudot palautumiskeinot -blogijaksoa. Mut tää ei oo kyllä hirveen outo palautumiskeino. Ei niin. Tää on tämän vuoden hittijuttu. Tai niin. Vuoden 2020 hittijuttu. Joo, tää ei oo niin outo. Mut oudompi on tulossa, mutta... Kyllä. Tässä on menossa myös lacrossepallo. Tää on ehkä vähiten outo. Mä puhuin viime vlogissa siitä, että mä avasin paikkoja justiinsa tennispallolla. Ei tennispallolla, vaan pesäpallolla. Niin tässä se on. No se on aika sama. Se on vähän sama. Se on oikeesti tosi. Niin, sit mä vaan pistän ton toho. Ja sitten pistän sen tonne. Sit se tuolla alla. Mä liikuttelen tälleen. Yksi paras on justiinsa liikuttaa kättä näin. Ees taas silleen jumpata aktiivisesti. Toi on ihan kauheeta. Tää on parasta, siis tää auttaa. Siis se auttaa, mut se ei tunnu kivalta. Ei todellakaan tunnu kivalta. Mut siinä on vinkki uimareille. Jos on lavaat jumissa, selkäjumissa, niin voi myös tehdä tennispallolla. Ei pakko tehdä näin kovalla. Tennispallo on vähän semmonen kiltimpi versio. Joo, tennispallo toimii kanssa. Se on, mä oon noittenkaan oikeesti maailman nössöä. Mä niinku vihaan sitä, kun se sattuu ja pitää satuttaa itteensä, mut se auttaa. Ja sitten myös pakarallehan sekä hyvä. Just tänne näin. Sitten juntaa vaan siihen päälle ja pyörittelee justiinsa. Sitten mä avaan myös... Pakaraa varsinkin, jos sä pistät vielä sen niinku venytyksen. Eikö sulla on tää pallo täällä? Sit sä menet tälleen. Sit se ottaa vielä vähän silleen eri tavalla. Mulla menee tosi usein tää kohta tästä justiinsa, kun uimissa taittuu nilkat ja näin, niin se nyt tulee telineisi. Varsinkin jos sui rintaa, niin toi menee ainakin mulla jumi. Mitkä fiilikset? Takalla. Mä oon tottunut. Okei. Okay. Okay. Niin... Tää on mulle easy. Mä ajattelin, että mä saan tuska ilmeen kameraan, mutta se olikin ihan tommonen chilli. Nauttiva. Ja tää oli tosiaan, tää ei ollut meidän tää palautumiskeino, mä vaan... Tää oli ihan basic palautumiskeino. Tää oli vaan basic palautumiskeino. Oh. Siis joo, tuonne kanssa niin kun menee kyleille, niin pystyy avaamaan tuota niin, kaikkeen. Niin pystyy, mutta se on niin kipeä, että mä en oikein pysty tekemään. Paljon eri tapoja. Todella niinku, kato sä tennispallo, sä pystyt tekemään tällä tosi paljon. Ja sitten niin tuli mieleen tuohon, että selkää, niin pistätte niinku seinää vasten, niin silloin te pystytte paljon niinku... Ei niin, kevyemmin. Niin, niin. Pystyy paljon kevyemmin. Sillä pystyy siipiä kaikkein helposti ja näin. Tästä on tullut, me ollaan hyödyllisiä. Me tehdään jotain järkevää kerrankin. Kerrankin, kyllä. Ai niin, mun piti syödä myös tässä, kun mä en jaksa ottaa pizza. Lemppari palautumiskeino on syöminen. Oi. Puolet ohi. Älä pistä tätä vlogiin. Tää ei ollut mun paras hetki. Hyvä, kun on niin tyhjä tuo lompakko, että pystyy sille skuuppaan noita. Ei ole painetta kukkarossa. Jännitys tiivistyy. Mikä on tämän päivän outo, tämän videon outo palautumiskeino? Sitten nää yhdistetään. Niin. Elikkä päivän palautumishomma on tällainen... Flogan. Hieronta-ase. Kyllä. Ei kaupallisessa yhteistyössä. Ei. Mä voitin tämän yhdestä arvonnasta. Kannattaa osallistua arvontoihin. Kyllä. Esim. Mun arvontaa. No niin, fannilla on tällä hetkellä arvonta. Niin joo, totta. Tän viikon, no tää varmaan tulee niinku ensi viikolla. Lauantaihin asti aikaa osallistua. Ensi viikon lauantaihin asti. Lauantai 6. päivä, eli mun synttäreihin. Fanni synttäreihin, no niin. Lauantai 6. päivä, fanni synttäreihin asti arvonta. Käykää fanni Instagramissa. Mutta lähdettiin aika harharaiteille taas kerran. Elikkä hierontapyssy
Ja on siinä hyvä. On kaikki erilaiset päät. Fanni sormissa nyt. Mun keskisormi on vähän liian tommonen nakki. No niin. Wow. Tää on kunnon sadistinen pää. Tää on tämmönen... Ihan älyttömän terävä. Mut tää on ihan sika hyvä tälleen käsiin. Aa. Tuohon on kato miten paljon sitä riisiä. Mut joo. Tää on yleistynyt aika paljon nyt. Sä voit kertoa, hyvä. Koska mä en oo käyttänyt tätä, niin miten tää auttaa sua? Siis tää... No tää on vähän niinku rennompi kuin tollanen, niinku just vaikka toi hierontapallo tai mikä ikinä. Hierontarulla. Et se vähän enemmän silleen rentouttaa sitä lihasta, kun sinänsä avaa sitä välttämättä. Sun pitää aika painaa sitä pitkään ja sitten lyhyesti. Mä en osaa käydä. Ne pallot ja sitten painat uudestaan. Haluat sä apua? Tää on nyt... Siinä, palaako siinä ne pallot? Tää on palikkatesti, mä en osaa. Ja sit painat uudestaan sitä nappia. Tätä nappua. No sit tää yhtään. Joo! Mä tein se. Tällähän voi tätä... Tää on mikään luminen aina jummi. Sit tässä on myös tämmönen, mikä periaatteet voi mennä tuon luun niinku molemmille puolelle. Mä voisin ottaa jotain erilaisia juttuja. No, laita se pois päälle, se voi vaihtaa. Se vaan villiinty. Noin. Jos mä osaan käyttää tätä, niin te kaikki... Tee mun motivaatiopuheet. Täällä on vieläkin kumppaus eleet. Jos mulla olisi isompi reisi, niin tää varmaan tärisis. Oi vitsi, tää tuntuu... Okei. Tää on aika hyvä. Toi on sika hyvä. Tää kohta reidestä teki ihan sairaan vaikea aukista itteen. Niin. Sitten toi... Mullakin tuntuu, että tollasella mikä rullalla, niin... Tätä on jotenkin vaikea käsitellä. Niin on se jotenkin... Se vaan niinku tuntuu silleen kirveeltä. Niin, musta tuntuu, että se vaan sattuu ja se ei oikein auta. Niin. Onks pizza? No, kuvaukset kestävät, jos pizza tulee. Me jatketaan kohta. Mistä hidastettuna silleen, että se oikein niinku... Siis silleen, että... Joo, siinä se... Älä pistä ihan niin... Kasvaako nyt pistetään hidastettuna. Ainakin vitsi, silloin... Tuntuu oudolta. Tiedätkö, jos se osuu luuhun, niin tuntuu ihan sikapahalta. Tilaakkana. Voitko tehdä outron täällä tolla äänellä? Joo, outro tällä. Kiitos, kun katsoitte videon. Pitää katsoa, kuka kommentoi ekaan edelliseen. Kokeile itse. Kokeillaan itse. Mä kokeilen. Mä kyllä kutien niin paljon, että mä en tiedä mistä. Kattokaa te. Mitä helppoa? Kattokaa teu. Hei, ainut miten mä pistän sen sun arvonnan, IG-arvonnan on, jos sä ilmoitat siitä. Okay. Teillä on vielä lauantai. Lauantaihin asti on aika osallistuva arvontaa. Instagramissa merkkiä tsekkaa. Tuntuu kyllä kurkku ja sika kummalliselta. Kun tuolla niin pitää olla toinenkin puoli, että se menee niinku tasaiseksi. Tässä ottaa. Mut tollanen lihasfasaara, mitähän nää paljon maksaa yleensä? Siis kun noitahan on tosi eri hintaisia. Varmaan jostain 50-500. Niin, mäkin oon kattonut jotain, että 500 on tyypin kalliin. Niin. Maksaisinko tällaista 500? En. Ehkä... Jos olisi rahaa, niin voisin maksaa. Niin. Ehkä maksaisin tällaista 100, jos mulla olisi rahaa. Tällä voi tehdä tiettyjä juttuja. Mutta taas sama, just kun noilla palloillakin oli, että niillä pystyi tekemään tiettyihin kohtiin niin kuin hyvin. Niin tääkin on vähän kanssa, se toimii tiettyihin, mutta se ei toimi niin kaikkialle. Mä kyllä tykkään tosta kans pakaran. Sitä me ei... Siis musta tuntuu niin kurkkuvaa. Heiluu vieläkin tuota sikaralla puu. Värähtelee. Niin. Tiedätkö, mietin jos se jää niinku päälle loppuun. Ja aika aina silleen. Mutta ihan toivon tuntunen sellainen 3/5. Ihan jees. No kyllä 4.5. No, 4-5. Mut joo. Siihen päättyy meidän oudot palautusmenetelmät osio. Nyt me päästään kermavaahto osioon. Ai niin. Oh, niin. Kysy mun kämppistä, jos haluat olla mies. No niin, mä kävin kysyä mun kämppistä mukaan tähän. Sanova, että... Tai mä sanoin, että pääsee vlogkiin. Vastaus oli, että oh no. Oh no.
mä tehdä ilmoittamaan podcastissa? No voit tehdä ilmoittamaan. Sä voit kuvata. Mä tehdäänkö sen samaan aikaan? Joo, samaan aikaan. Eli hetki, niin kummalla kädellä, sillä kädellä lyödään tähän, missä ei oo tota niin kermavaahto. Kummalla tähän. Mä en ole edes nähnyt tän tapahtumaan. Mä oon nähnyt, mutta mulla on hyvin iso mä en oo kokeillut, mä en oo reenannut. Mitä tuota siis teette? Toi kermavaahto tohon. Sitten kun tohon läpsäyttää, niin se kermavaahto pitäis vissiin lentää. Sit sun pitää saada se suulla kiinni. Siis mä oon ihan sikahuono nappaa, että tiiäks karkkejakin, jos niitä heittää. Niin mä oon hälyttävä. Tää ei kyllä ehkä mä en tiedä, miten tää, mä en tiedä miten tää lähtee tästä. Tarpeeksi kuvaa, se pitää mitä kuvaa. No niin, 3, 2, 1, nyt! Oh! Se tipaa! Mä oon paperia. Voit tehdä. Siis kun mulla se on lähtenyt ilmaa. Siis joo, se pitää läpsättää aika kovaa. Tässä on tullut pois tästä matolta. No ei, se on nyt justiis. Se leipimmin vetää lattialla, sun siitä helvulti siivota. Sä asut sen suuhun, niin ei sun tarvii vessata tolle. Ei mennyt matolle! Noniin, Fanni halus koittaa uudestaan. Mä voin ihan kättä, niin nyt se varmasti menee paremmin. Noniin, you can do it. Löytää tarpeeksi. Sun painasi. No tää oli ehkä parempi kuin eka yritys. Oh. Kokeilkaa tehdä tätä ja postatkaa vaikka Instagram My Story. Ja täkätkää meidät, me halutaan nähdä, miten te onnistutte. Nimittäin Fanni ei onnistu. Jos jollakin mulla menee korvaan, niin musta olisi mukava saada kohtautumeita. Ei tarvi kuvata pelkästään täydellisiä suorituksia. Kaikki vaan sinne. Me halutaan nähdä, niin täkätkää meidät, me nähdään. Kuinka vaan sä löydät? No aika kovaa. Sitä voi katosta tutkia, että oi vitsi. No, ihan kermavaahdossa koko kämppä. Haluisin sanoa, että tää on eka kerta, kun mä siivoin ruokaa katosta, mutta no niin, you can do it. First try, no joo, first try, mutta äijä ihan kermavaahdossa. No niin, eka yrkkä. Nakki söi piirakan tuolla omassa huoneessa, niin se on kermavaahdossa siitä. No! Oh! Eka. Ja bossina kävele omaan huoneeseen. Eka yrkkä se oli siinä. Teoriassa, kun mä oon nyt tehnyt yhden, missä mä en löynyt tarpeeksi kovaa ja yhden, missä mä löin liian kovaa, niin kolmannen kuuluisi olla täydellinen, mutta mä uskon sinua. No kai se on yritetty. Mä kannustan. Mä uskon, että sä onnistit. Okay. Nyt mä uskon. Kova luotto, Fanni. Okei. Okay. Sä ei pysty. Eka yritys. Toi katto oli ehkä mun koko. Siis sä oot oikeesti aika huono tässä. Jos mä totta sais mitään, kun ei se olisi mun suuhun. No joo. Sä päättäis vähän sille hyvää tossa ilmassa. Se oli niin aggressiivinen, että sä niinku myös puskit sitä poispäin susta. Se voi hyvin olla. Kyllä, suuhun meni. Siitä kuuluu lasahdys, kun sä saat sen suuhun. Niin. Se vaan lasahti sun kielen pohjalle. No, mä sain kaiken, kun sä sun kielelle niin hyvin, mutta totuus oli tässä sohvalla ja lattialla. Mutta joo, siinä oli tämän päivän vlogi. Kiitos, että katsoit. Iinu tai Lotski. En ole ihan varma kumpi tämä nyt on. Mutta siellä lukee T. Iinu ja käyttäjä Lotski. Kiitos, kun katsoit video. Ja täkätkää meitä siihen kermavaahtohaasteeseen, jos te aiotte tehdä sitä. Me halutaan nähdä. Se on superhauskaa. Suosittelen, että tehkää ihmeessä. Annetaan juttu. Nähdään seuraavassa jaksossa. 3. Kommentoikaa alas, ootteko te ikinä nähneet, että kukaan jongleeraa yhä pallon näin hyvin? Silleen itse, pitäisikö tähän oman kanon? Kilpailija.